Tervetuloa kuuntelemaan pieniä, suuria satuja. Tämä on rauhallinen satu lapsille. Eemeli ja katoava uni. Olipa kerran poika nimeltä Eemeli. Hänellä oli siniset silmät, pystytukka ja sydän täynnä ideoita. Eemeli rakasti leikkiä, juosta, rakentaa torneja ja keksiä tarinoita. Ainoa asia, jota Eemeli ei rakastanut, oli nukkumaan meno. Joka ilta äiti sanoi, Eemeli, nyt on aika rauhoittua ja käydä nukkumaan. Ja joka ilta Eemeli vastasi, mutta minä en ole yhtään väsynyt. Eräänä iltana äiti sammutti valot, antoi suukon Eemelin otsalle ja toivotti hyvää yötä. Eemeli jäi makaamaan peiton alle ja tuijotti kattoa. Katossa ei ollut mitään ihmeellistä. Vain yksi pieni halkeama, joka näytti vähän samalta kuin kartassa oleva joki. Ehkä se on joki, Eemeli ajatteli. Ehkä siellä asuu krokotiili. Ajatus krokotiilista herätti Eemelin täysin. Hän nousi istumaan sängyssä. Minun täytyy keksiä keino nukahtaa, hän päätti. Ensimmäinen yritys. Lampaiden laskeminen. Eemeli oli kuullut, että lampaita laskemalla saa unen. Hän sulki silmänsä ja aloitti. 1 lammas, 2 lammasta, 3 lammasta. 7. lampaan kohdalla 1 lampaista kompastui aitaan. Eemeli alkoi nauraa hiljaa peiton alla. Sitten hän mietti, sattuiko lampaan jalkaan ja alkoiko se itkeä. Sitten hän mietti, pystyvätkö lampaat edes itkemään. Ja sitten hänen ajatuksensa harhautui miettimään, miltä lampaan itku näyttäisi. Eemelin silmät olivat auki ja uni ei ollut tullut vieläkään. Toinen yritys. Rauhallinen hengittely. Eemeli oli nähnyt äidin joskus istuvan lattialla silmät kiinni ja hengittelevän rauhallisesti. Se näytti unettavalta. Eemeli istui sängyssä jalat ristissä, selkä suorana ja alkoi hengittää hitaasti sisään ja ulos. Sisään, ulos. Sisään, ulos. Minä olen aivan rauhallinen, Eemeli ajatteli. Minä olen kuin pilvi, kevyt, rauhallinen, kelluva pilvi. Ajatus pilvistä johti ajatukseen lentämisestä. Ajatus lentämisestä johti ajatukseen lentokoneista. Ajatus lentokoneista johti muistoon siitä, kun Eemeli oli käynyt lentokentällä ja nähnyt jättiläismäisen koneen nousevan taivaalle. Se oli ollut niin siistiä. Entä jos Eemeli olisi lentäjä? Hänellä olisi lakki ja nappeja täynnä oleva ohjaamo, ja hän sanoisi, matkustajat, tässä puhuu kapteeni Eemeli. Ja Eemelin silmät olivat auki. Uni ei ollut tullut vieläkään. Kolmas yritys. Lämmin olo. Eemeli oli kuullut, että unen saa helpommin, kun on sopivan lämmin. Hän kaivoi itsensä syvälle peiton alle niin,
että vain nenänpää näkyi ulos. Se tuntui mukavalta noin 10 sekunnin ajan. Sitten se tuntui kuumalta. Ja sitten se tuntui tukalalta. Ja sitten Eemeli alkoi miettiä, miltä tuntuisi olla sukellusvene meren pohjassa. Ja hän nousi puoliksi peiton alta ja teki käsillään sukellusveneen potkurien liikettä. Eemelin silmät olivat auki. Uni ei ollut tullut vieläkään. 4. yritys. Tylsä tarina. Eemeli päätti kertoa itselleen niin pitkäveteisen tarinan, että nukahtaisi kesken kaiken. Hän aloitti. Olipa kerran kivikasa. Kivet olivat harmaita. Ne makasivat siellä. Aurinko paistoi. Sitten tuli pilvi. Pilvi oli myös harmaa. Pilvi leijui. Se ei tehnyt mitään erityistä. Kivetkin makasivat vielä siellä. Mutta sitten yksi kivistä muuttui Eemelin mielessä lohikäärmeen munaksi. Ja se muna alkoi täristä. Ja sieltä sisältä kuului raapimisen ääni. Eemeli istui sängyssään, sydän tykyttäen jännityksestä. Eemelin silmät olivat aivan auki. Uni ei ollut tullut vieläkään. 5. yritys. Jalkojen ravistelu. Eemeli oli joskus nähnyt koiran nukahtavan niin, että se heilutteli ensin raajojaan. Ehkä se toimi myös ihmisillä. Hän alkoi ravistella ensin oikeaa jalkaa, sitten vasenta, sitten molempia, sitten käsiä ja sitten kaikkea yhtä aikaa niin, että koko sänky tärisi ja yöpöydältä putosi kirja lattialle. Kops! Eemeli jähmettyi. Kuuliko äiti? Hetken hiljaisuus. Ei kuullut. Eemeli huokaisi helpotuksesta. Ja silmät olivat auki, eikä uni vieläkään tullut. 6. yritys. Kuvittelu rauhallisesta paikasta. Eemeli päätti kuvitella itsensä vielä kaikkein rauhallisimpaan paikkaan, jonka osasi kuvitella. Mummolan piha kesällä. Siellä oli iso koivu, jonka alla Eemeli tykkäsi istua. Tuuli heilutti lehtiä. Hyttyset inisivät, mutta niitä ei ollut liikaa. Ja vanha kissa Viikuna nukkui portailla. Eemeli sulki silmät ja oli siellä. Hän kuvitteli tuulen, heiluvat lehdet ja auringon lämmön iholla. Se tuntui hyvältä. Eemeli rentoutui vähän. Sitten hän muisti, että mummolassa oli myös konepaja naapurissa. Ja sieltä kuului joskus kova pamaus. Ja kerran se oli säikäyttänyt Viikunakissan niin, että se oli kiivennyt puuhun, eikä tahtonut tulla alas. Eemelin silmät olivat auki, eikä uni tullut vieläkään. Eemeli tuijotti kattoa. Jokihalkeama oli yhä siellä. Hän oli yrittänyt laskea lampaita, hengitellä rauhallisesti, kietoutua peittoon, kertoa ikävystyttävää tarinaa, ravistella raajoja ja kuvitella rauhallista paikkaa.
Mikään ei ollut toiminut. Ehkä hän ei koskaan nukahtaisi. Ehkä hän olisi ainoa ihminen maailmassa, joka ei osannut nukahtaa. Ehkä Eemeli kuuli käytävällä askeleet. Ovi raottui ja äiti kurkisti sisään. Eemeli, etkö ole vieläkään unessa? En, Eemeli myönsi. Olen yrittänyt kaikenlaista. Äiti astui huoneeseen hiljaa ja istui sängyn reunalle. Hän ei sanonut mitään hetken aikaan. Hän vain istui siellä, käsi kevyesti Eemelin selällä. Tiedätkö, äiti sanoi lopulta, sinun ei tarvitse yrittää nukahtaa. Miten niin? Eemeli kysyi. Uni tulee itse, kun annat sen tulla. Sinun tehtäväsi on vain olla tässä. Tuntea, miten patja kantaa sinua. Miten peitto on painava ja lämmin. Miten huone on hiljainen. Eemeli mietti tätä. Mutta mitä jos minä alan ajatella krokotiileja tai lohikäärmeen munia? Se on ihan ok, äiti sanoi. Anna ajatusten tulla ja mennä kuin pilvet taivaalla. Sinun ei tarvitse seurata niitä minnekään. Äiti silitti Eemelin hiuksia kerran, 2, 3 kertaa, pitkillä, hitailla vedoilla. Eemeli huomasi, miten hartiat laskivat alas. Hän ei ollut tiennyt, että ne olivat olleet ylhäällä, jännittyneinä. Patja kantoi. Peitto painoi. Huone oli hiljainen. Jostain kaukaa kuului auto, joka ajoi ohi. Sitten ei mitään. Eemeli mietti krokotiilia katossa. Se ui joen myötävirtaan, laiskasti, auringon paisteessa. Se ei edes katsonut Eemeliin. Sillä oli omat asiat mietittävänä. Äidin käsi liikkui hitaasti Eemelin hiuksissa. 1, 2, 3 kertaa. Eemelin silmäluomet tuntuivat painavilta. Tosi painavilta. Itse asiassa melkein liian painavilta pidettäviksi auki. Ehkä vain hetkeksi, hän ajatteli. Suljen silmät vain hetkeksi. Krokotiili ui kauemmas. Pilvet ajelehtivat. Koivun lehdet heiluivat. Ja sitten, huomaamatta, ilman varoitusta, ilman että Eemeli ehti edes huomata sen tulevan, uni saapui. Se ei tullut, koska Eemeli oli yrittänyt. Se tuli juuri silloin, kun hän oli lakannut yrittämästä. Äiti istui vielä hetken, katseli poikansa rauhallisia kasvoja ja hymyili itsekseen. Sitten hän nousi hiljaa, peitteli Eemelin vielä kerran huolellisesti ja sulki oven pehmeästi perässään. Yö jatkui. Krokotiili nukkui joessa.
ja Eemeli nukkui sängyssään. Syvää, rauhallista, ansaittua untaan. Tässä oli tämänkertainen pieni suuri satu. Pienetkin hetket voivat olla suuria. Kiitos, kun olit mukana kuuntelemassa.